Hyvää iltaa teille kaikille ja hyvää pitkä perjantai. Tervetuloa mukaan tällaiselle musiikki- ja raamattumatkalle. Kuljemme pitkin Emmaustietä ja käymme katsomassa pitkä perjantai ydinsanomaa, mitä siellä Golgatalla tapahtuu. Sydämellisesti tervetuloa, niin Jumala siunatkoon meitä. Meidän järkkinen konta on kymmen sinne ja so in English, you are warmly welcome, and I hope that God will bless all of us today. And porque tenemos también españoles, así que estáis muy bienvenidos a nuestra reunión. Jesús te bendiga. Thank you.
Mutta viikon ensimmäisenä päivänä ani varhain he tulivat haudalle, tuoden mukanaan valmistamansa hyvänhajuiset yrtit. Ja he havaitsivat kiven vieritetyksi pois haudalta. Niin he menivät sisään, mutta eivät löytäneet Herran Jeesuksen ruumista. Ja kun he olivat tästä ymmällä, niin katso, kaksi miestä seisoi heidän edessään säteilevissä vaatteissa. Ja he peljästyivät ja kumartuivat kasvojensa maahan. Niin miehet sanoivat heille, miksi te etsitte elävää kuolleiden joukosta? Aleluya.
Pakomitan päässä Jerusalemissa. Ja he puhelivat keskenään kaikesta tästä, mikä oli tapahtunut. Ja heidän keskustellessaan ja tutkistellessaan tapahtui, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssansa. Mutta heidän silmänsä olivat pimitetyt, niin etteivät he tunteneet häntä. Ja tuli heistä nimeltä Kleopas vastasi ja sanoi hänelle, oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemissa, joka ei tiedä, mitä näinä päivinä on tapahtunut ympäri Israelin? Hän sanoi heille mitä? Niin he sanoivat hänelle sitä, mitä tapahtui Jeesukselle nasaretilaisille, joka oli profeetta, voimainen teoissa ja sanassa Jumalan ja kaiken kansan edessä, kuinka meidän ylipappimme ja hallitusmiehemme antoivat hänet tuomittavaksi kuolemaan ja ristiin naulitsi. Niin hän sanoi heille, oikein ymmärtämättömät ja hitaat sydämeltä uskomaan kaikkea sitä, minkä profeetat ovat puhuneet. Eikö Kristuksen pitänyt juuri mennä kärsimään? Eikö hänen sitten pitänyt juuri mennä kirkkauteensa, Isän luokse, Jumalan luokse, taivaan iloon?
Ja hän alkoi Mooseksesta ja kaikista profeetoista ja selitti heille, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Jeesus, poika Jumalan, Messias on maailman, pelastaja syntisten, rakkaus suuri ikuinen. El Shaddai, El Shaddai, El Eliona Adonai.
minä kulkeen. Oh.
Korintalaiskirje sanoo, sana rististä on hullutus niille, jotka kadotuksen joutuvat. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Jeesus sanoo, sen suurempaa rakkautta ei ole kenellekään, ei kenellekään tässä maailmassa. Meitä antaa hetkensä ystävä edestä. Sen Jeesus teki. I won't.
menossa, niin hän oli aikoinaan kulkea edemmäksi. Mutta he vaativat häntä sanoen, jää meidän luoksemme, sillä ilta joutuu ja päivä on jo laskemassa. Ja hän meni sisään ja jäi heidän luoksensa. Ja tapahtui, kun hän oli aterialla heidän kanssaan, että hän otti leivän, siunasi, mursi ja antoi heille. Silloin heidän silmänsä aukenivat ja he tunsivat hänen. Palava, kun hän puhui meille tiellä ja selitti meille kevyydensä. Minä neuvon sinua ostamaan minulta Jumalalta kultaa, tulessa puhdistettua, että rikastuisit, ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että sinä näkisit. Katso, sana sanoo näin, sillä jokainen, missä tahansa maailman kolkassa, joka huutaa avuksi Herraa Jeesusta, hän pelastaa. Thank you.
ollut semmoinen konsertti, jossa me tulemme esiin. Meillä on ollut mahtava bändi, kiitos teille. Ja kuoro, kiitos heille myöskin. Me haluttiin, että tämä ilta olisi semmoinen ylistyslaulu Jumalalle. Ja mulla on semmoinen olo, että täällä on Herran henki ollut. Oletteko samaa mieltä? Ja tämä laulu on se viimeinen ylistyslaulu. Ja Anna, sä oot mukana matkalla. Haluatko sanoa, niin kuin vielä eilen? Ei. Monille meistä nämä kristillien tapahtumat on alkanut elämään omakohtaisten kokemusten kautta, kun olemme tulleet tuntemaan tämän miehen, joka on kulkenut tämän tien. Että näin tavalla ollaan saatu nyt sanoin ja sävelin ja draaman kautta nähdä välähdyksen siitä sanomattomasta rakkaudesta ja pelastuksesta, joka Jeesus on meille vahvistanut. Nilla, missä sä oot? Tuutko sä tänne mun lähelle? Miten sä oot kokenut tämän homman nyt meitä Lauran kanssa olla ja missä sä oot vastannut kummankin puolesta? Joo, kovempaa kuin zumbaa. No, tää oli. Onneksi miehet ei tiedä mikään zumbaa. Mutta Nilla, mä kysyn sulta vielä ennen kuin me lauletaan tätä, niin mitä sulle merkitsee pääsiä? Minulta kysyttiin jotain, että jos voisi muutama ajatuksen, niin ehkä tämän kautta tulee esille, mitä minulle merkitsee pääsiäinen. Ja kerran, kun tässä kirkossa eräs mies todisti, niin hän mainitsi siinä todistuksessaan näin, että hän ei tiedä, kumpi on suurempi, tärkeämpi, joulu vai pääsiäinen. Sitten mä ajattelin siinä, kun istuin penkissä, että mä en tiedä. Mutta jos me katsellaan ympäri, niin mä nähdään, että hyvin monen ihmisen mielestä joulu on se suuri juhla. Mutta kuitenkin itse ajattelin näin, että minulle itselleni ja koko kristikunnalle pääsiäinen on se meidän kaikkein suurin juhla. Jouluna, kun muistellaan Jeesuksen syntymää, niin kyllähän se oli merkittävä tapahtuma. Jumala tuli ihmiseksi. Ja Jeesuksen syntymän myötä niin tuli ihan uusi aikakausi koko ihmiskunnalle. Ja siellä Raamattu kertoo myös, että enkeli lauloi siellä kunnia Jumalalle ja rauha ihmisille, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja sitten me voimme kysyä, että no minkä takia Jeesus tuli tänne maailmaan. Jeesus tuli tänne maailmaan ihan sen takia, koska hänelle oli annettu tehtävä. Jumala antoi hänelle tehtävän. Ja kun Jeesus syntyi tänne maailmaan, ja koko hänen elämänsä oli määrätietoista kulkua yhtä määrättyä päivää kohden. Ja se päivä, jota kohden hän kulki, oli se päivä, jota me vietetään tänään. Pitkä perjantai. Se määränpää, mikä hänellä oli, se oli Golgata. Ja Raamatussa kerrotaan myöskin, ennen kuin Jeesus oli vangittu, siellä kerrotaan, mitä hän oli siellä Getsemaanessa. Hän tunsi sen tuskan, koska hän ei ollut koskaan tehnyt mitään väärää elämässä. Ei mitään syntiä, ei yhtään mitään. Ja hän tiesi, että nyt kun hän joutuu mennä sinne ristille, niin koko ihmiskunnan synnit, kaikki sun synnit ja mun synnit, koko maailman synnit laitetaan hänen päälleen. Ja hän tiesi, että Jumala ei voisi katsoa häntä, hänen isänsä voisi katsoa häntä. Hän tunsi tuskaa ja rukoili, jos tämä on mahdollista, niin anna tämän maljan mennä multa ohitse. Mutta sitten hän kuitenkin lisäsi näin, mutta sitä varten minä olen tullut. Hän tiesi. Että se oli hänen tehtävänsä ottaa kaikki meidän rikkomuksen ja kantaa ne. Ja silloin, kun hänet ristiin naulittiin, niin sieltä tuli sitten tämä voittohuuto, joka kuultiin tässä rukouksessa. Se on täytetty. Jeesus kantoi kaikki. Hän kävi läpi koko sen pimeyden ja hän voitti.
se on täytetty. Ja sen takia se ajatus, mikä mulla on ollut, on se, että joulu, kun Jeesus syntyi, se oli ihmeellinen alku uudelle aikakaudelle, mutta pääsiäinen julistaa sen, että Jumalan suunnitelma oli täytetty. Kaikki oli tehty valmiiksi. Saanko sanoa vielä yhden asian? Ja mä haluaisin kysyä sinulta näin, että mitä pääsiäinen merkitsee sinulle? Mitä nämä laulut, mitä me ollaan laulettu, ja nämä sanapaikat, mitä on luettu täällä, niin mitä ne merkitsevät sinulle? Minulle pääsiäinen voisi kuvastaa yhden ainoa sanalla, ja se on anteeksi antamus. Ja monesti mä ajattelin pienen, että pääsiäinen, se alkoi siitä, kun Jeesus kuoli ristillä. Mutta jos on lukenut Raamattua, niin ensimmäinen pääsiäinen, jota Jumalan kansa vietti, oli Egyptissä, kun ne elivät orjuudessa. Ja Jumala lähetti Moosekseen vapauttamaan kansansa sieltä, mutta Faarao ei halunnut päästä heitä. Jumala lähetti vitsauksia, josta se viimeinen oli se pahin. Ja se viimeinen vitsaus oli se, että kuolevan enkeli kulkisi Egyptissä ja esikoinen siinä perheessä kuolisi. Mutta Jumala antoi omalle kansalle tällaisen neuvon. Pitää teurastaa virheetön karitsa, ottaa sen verta, siveltää portin pihtipieleen ja kun enkeli näkee sen veren, hän kulkee ohitse. Se oli ensimmäinen pääsiäinen. Ja tänäkin iltana mä haluan kertoa sulle, että tämä, kun Jeesus sanoi, se on täytetty, se pätee tänään. Ja jos haluat tänään, mä haluan kehottaa sinua, että pyydät tänä iltana, että Jeesus voisi antaa sinun kokea ja maistaa tätä anteeksi antamusta. Ja oppia tuntemaan, kuka tämä Jeesus on, josta me ollaan laulettu. Hän avaa sulle oven iankaikkiseen elämään. Thank you.
On hienoa, että olitte täällä ja toivottavasti kulitte tämän pääsiäisen matkan. Toivottavasti saatte kokemuksen siitä, että meillä on ihana Jumala. Ja sitä häntä kannattaa seurata. Ja me ollaan tällaisia ihan tavallisia ihmisiä ja parhaamme tehtiin ja yritettiin. Ja on meidän muutama virtuosikin mukana, mutta tuolla on trumpettia, pienoja ja muuta. Mutta hienoa!